Toki kunnioittaa pitää itsemurhan tehneitä, mutta se on silti yksi tapa kuolla. No, se on se häpeä. Pitää itse pärjätä. Pitää olla niinku just vahvoja. Mä itselleni toivoisin enemmänkin myötätuntoa kuin sitä, että kyseenalaistetaan. Kun joku tappaa itsensä, se kipu ei häviä maailmasta, mutta se vaan siirtyy muille ihmisille. Jos elämässä on yksi sellainen hetki, jolloin ei oikeasti tiennyt yhtään, mitä tapahtuu seuraavaksi, niin se oli siinä kohtaa. Että niinku nuku yö yli. Älä ainakaan tee niinku humalassa tai päihteiden vaikutuksen alaisena koskaan mitään isoja päätöksiä. Ja kiitollisempi myös niistä onnellisista hetkistä, koska ne ei ole mikään itsestäänselvyys. Ehkä lopullinen kuva on kuitenkin niin, että itsemurha ja itsetuhoisuusprosessi ne on aina hirveän yksilöllisiä, että jokainen tämmöinen itsemurhayritys on oma niin kuin tiensä ja siihen liittyy vaihtelevasti erilaisia riskitekijöitä. Jollakin se on hyvin semmoinen depressioon liittyä, jollakin se on taas johonkin semmoiseen ehkä omaan rooliin tai osattomuuteen tai kulttuuriin liittyvä. Ja ehkä tämä monitekijäisyyden kuva on semmoinen, mitä mä oon koettu siihen suosituksen niin kirjallisuusosioon niin jotenkin kirjata, että ei synny, niin koittaisi hälventää sellaista kuvaa, että se olisi aina jotenkin niin kuin ikään kuin yhden tyyppinen se itsetuhoisen niin kuin tie, että ne on lukemattomia ne eri tavat, miten päädytään sitten tämmöiseen yritykseen. Joo, no varmaan tällä hetkellä isoin ongelma on se, että ei ole resursseja minkäänlaiseen yksilökohtaiseen arviointiin, että ihmiset laitetaan aikalaisena massana, niitä katsotaan, tutkitaan, ei voida katsoa mikä tämän yhden henkilön tilanne on. No mun vanhemmat reagoi vähätellen, tai niinku ne ei ymmärtänyt, että niinku, jotenkin niiden näkökulmasta mulla ei ollut tavallaan oikeutta olla masentunut tai sairas. Mä muistan, kun mä olin eka kerta osastolla, mulla ei ollut silloin vielä niin kuin itsemurhayritystä alla. Se oli vähän pidempi jakso, se oli ehkä joku 5-6 viikkoa. Mut sieltä niin kuin sinne lapsuuden kotiin palaaminen, niin se tavallaan niin kuin teki tyhjäksi osan siitä työstä, mitä oli siellä osastolla tehty. Ja kun mulla niin iso osa sit masennuksesta liittyy nimenomaan mun perheen dysfunktionaalisuuteen, niin tavallaan ne samat niin arvet avautuu sit kun palaa siihen ympäristöön, jossa niin perheen sisällä oleva väkivalta on tapahtunut. Me tunnetaan aika hyvin se riski, semmoinen kertymä, että usein osa niistä riskitekijöistä on pitkäaikaisia. Siellä voi olla taustalla myöskin semmoista niin kuin suvussa tai perheessä esiintynyttä itsetuhoisuutta, mutta sitten lähempänä sitä itsemurhatapahtumaa tai itsemurhayritystapahtumaa yleensä mielenterveysongelmia alkaa kasautumaan, depressio on varmaan tyypillisin. Ja sitten aika usein siihen liittyy myös muita mielenterveys- ja päihdehäiriöitä, ehkä alkoholin tai muiden päihteiden liikakäyttöä tai ongelmakäyttöä, ahdistuneisuutta, ehkä semmoista tunne-elämän epävakautta. Ne on tunnetuimpia semmoisia mielenterveystekijöitä. Mutta sitten toinen iso asia on, että aika moniin, varsinkin ensimmäisiin yrityksiin, liittyy joku kielteinen elämäntapahtuma. Mulla oli tietysti ehkä vuosia kestänyt semmoista niin kuin masennusta ja ahdistuneisuushäiriötä ollut jo silloin ja siinä sitten siihen aikaan oli sellaisia
aika kriittisiä elämän tapahtumia myöskin käsillä, mitkä vaikutti siihen tilanteeseen. Ja sitten se, että mä elin siihen aikaan aika semmoista sekavaa ja päihteiden täyteistä elämää. Ja ehkä isoin yksittäinen semmoinen tapahtuma, mikä tähän tilanteeseen sit vei, niin oli se, kun mä lokakuussa 15 niin mut potkittiin armeijasta pihalle päihteiden käyttöön liittyvistä syistä. Ja no mulla oli tosi paska fiilis silloin sinä iltana muutenkin jo valmiiksi ja niin kun kaikki tuntui tosi harmaalta ja mä aluksi taisin kieltäytyäkin, mutta sitten mä kuitenkin jotenkin se oli mun elämä siihen aikaan sellaista, että se alkoholi toi suurta lohtua mulle. Mä ajattelin, että se ehkä nyt auttaisi tänä iltana ja mäpä sitten laitoin auton tulille ja lähdin sitten ajaa sit siihen läheiselle paikkakunnalle, missä oli tää mun frendi muutaman toisen kaverin kanssa ja niillä oli mökki siellä. Ehkä sitä itsemurhaan itteensä saattaa niin monen vuoden jälkeen liittää jopa jonkinlaisia lohduttavia ajatuksia, kun ajattelee, että se loppuisi siihen. Mutta sitten se ei lopukaan. Siinä vaan on edelleen elossa on tosi toivoton olo eikä tiedä yhtään mitä ajatella. Ja se on tavallaan ehkä, jos elämässä on yksi sellainen hetki, jolloin ei oikeasti tiennyt yhtään mitä tapahtuu seuraavaksi, niin se oli siinä kohtaa. Ei se tietenkään lähtenyt vaan yhtään ylämäkeä pitkin kuin loppuelämä, vaan siinä tuli ja tulee edelleen hyviä ja huonoja kausia. Mutta ehkä niistä on toisaalta just sen avun takia, mitä sai silloin, niin oppinut käsittelemään asioita paremmin. Mikä saattaa auttaa siihen, ettei enää päästä sitä menemään niin pahaksi. Mä tiedän, että mä tuun joutumaan vaikeisiin tilanteisiin elämässä, koska elämä on vaikeaa ja varmasti tuun tulleen tilanteisiin, jossa on masentunut, koska ne nyt vaan kuuluu eri elämänvaiheisiin. Mutta mä en näe, että enää näillä taidoilla, mitkä mulla on, mä en päästä sitä ahdistus- ja pahanolon kierrettä yhtä pitkälle. Mun ei tarvii enää tukahduttaa sitä pahaa oloa ja paeta, vaan mä voin käsitellä sen, mikä sen seurauksena mun ei tarvii vajota yhtä syvälle. Ja mä näen niitä oikeita, terveempiä ratkaisuja, joista itsemurha ei ole yksi niistä. Siis siitä on kulunut nyt joku yli 6 vuotta tuosta itsemurhayrityksestä. Ja kun mä oon nähnyt tämän elämän, mitä mä oon sen jälkeen elänyt, niin kaikkea mitä mä oon saanut nyt jo kokea, niin se olisi ollut äärimmäisen iso menetys, että mä en olisi saanut kokea näitä asioita ja elää tätä elämää, mitä mä elän. Ja mä oon niin nuori, että mullahan on vielä koko elämä kuitenkin edessä. No sitten on muutamia semmoisia yleisiä ehkäisykeinoja, jotka tutkimusten mukaan on osoittautunut vaikuttaviksi. Yksi on itsemurhavälineiden saatavuuden rajoittaminen. Eli kontrolli siitä, minkälaisia lääkeaineita saadaan apteekista ilman reseptiä. Ampuma-aseiden rajoittaminen on hyvin kansainvälisestikin tunnettu keino alentaa itsemurhia. Ja sitten erilaisten muiden itsemurhakeinojen, semmoisten korkeiden paikkojen jollakin tavalla suojaaminen niin, että sieltä ei voida sitten tehdä tämmöisiä hyppäämisiä. Niin ne on semmoisia keinoja. Ja sitten toinen tutkimusten mukaan vaikuttavaa on mediaraportoinnin, vastuullisen mediaraportoinnin tukeminen. Eli se, että miten me uutisoidaan tai tehdään draamaa tai muuta itsetuhoisuudesta, että siinä olisi semmoinen tietämys ja ymmärrys mukana, että niitä dramatisoitaisiin tai jollakin tavalla mystifioitaisiin väärällä tavalla. Jos siitä pystytään tekemään ikään kuin yksi kuoleman itsemurha, että jos itsemurha pystytään näkemään yhtenä kuolemistapana, niin se mun mielestä mahdollistaisi myös sen ehkäisyn paljon paremmin. Ja ylipäätään semmoista asennemuutosta tarvittaisiin myös. Joo.
siihen suuntaan just, että puhuttaisiin avoimemmin näistä asioista eikä leimattaisi ihmisiä. Ja se, että otetaan oikeasti vakavasti se, jos joku on vaikka, jos jollain on ollut itsemurha-ajatuksia tai on puhunut siitä, että on ollut itsetuhoinen. No varmaan sitä, että kannattaa niin kuin, puhua asiasta jollekin. Että vaikka sun ystävälle tai perheenjäsenelle tai vaikka niin kuin, ulkopuoliselle jollekin terapeutille. Mutta just se, että jos pitää kaiken itsessään, niin se ei oikein auta. Itsemurha on edelleen niin iso tabu jossain määrin, vaikka Suomessa tapahtuu niitä ihan hirveästi edelleen, että jopa niin kuin psykiatrisessa hoidossa siitä puhuminen voi olla vaikeaa. Että itsemurhaan liittyy paljon semmoisia niin kuin huolia ja pelkoja, arastelua tai itsetuhoisuuteen ymmärrettävästi, koska kysymys on pahimmillaan aika vakavasta asiasta. Mutta tosiaankin tutkimusten mukaan niin ihminen, joka on ehkä itsetuhoinen tai vihjaa siihen suuntaan, niin se asia voi hyvin ottaa hänen kanssaan puheeksi. Ja kun se tulee puheeksi, niin se antaa sitten välineitä ohjata, neuvoa, kehottaa hakemaan apua tai ottaa se asia niin kuin tarkemmin tarkastelua. No se on siis, mua pelottaa se, että mun läheiset ei selviäisi siitä. Että se on oikeastaan ainoa. Että siitä musta tuntuu niin kuin itsekkäältä teolta tehdä se. Mut sit just toisaalta kun sit aina punnitsee sitä, että onko tää mun paha olo niin suuri, että mä pystyisin satuttaa kaikkia mun läheisiä ja traumatisoimaan loppuelämäksi. Vai pystyykö mä niinku elää tän kivun kanssa tietäen, että ne saa paremman elämän. Niin tavallaan se, että sit aina kuitenkin se voittaa sit se, että mä en halua satuttaa muita. Siis mähän olen hirveän positiivinen ihminen periaatteessa. Siis mä nyt vaan satun sairastamaan sairautta aina toisinaan, joka vie multa elämänhalun. Mutta niin kuin muutenhan mun mielestä maailma on kauhean kiva paikka. Siis että en mä ikinä ajatellut, että maailma on niin paska, että mun pitää sieltä lähteä siksi pois. Vaan mä oon aina ollut se niin kuin virhe, mikä pitää korjata. Ehkä ei mitään, kyllä meillä osataan paljon asioita, osataan hoitaa, mutta ehkä siihen tilanteeseen niin kuin puuttuminen riittävällä vakavuudella ja aktiivisuudella on se, mitä tässä nyt halutaan ainakin parantaa. Eli se, että ymmärretään se niin kuin itsetuhoisuuden riski myöskin jatkossa, kysytään sen itsemurhayrityksen johtaneista tekijöistä riittävästi, eli lisätään sitä jotenkin sitä aktiivisuutta sen asian tiimoilta. Se on varmaan se, mitä tässä nyt haetaan aikaisempaan verrattuna. Mutta mitään semmoista, niin kun, että voisi sanoa, että asioita tehdään tällä hetkellä väärin, niin ei ole. Että me tehdään ihan oikeita asioita, mutta me voidaan tehdä niitä ehkä vielä suunnitellummin ja vähän aktiivisemmin. Et silloin kun mä oon ollut tosi huonossa kunnossa ja mulla on ollut akuutteja kriisejä, silloin mä oon saanut tosi hyvin ja nopeasti hoitoa. Mutta sitten kun mä oon hakeutunut hoitoon ennaltaehkäisevästi, niin sitten mulla olikin vastassa 5 kuukauden odotus. Tuolla niin kuin tällaisissa hommissa tuolla terveydenhuollon puolella, niin aika usein se suhtautumistapa muuttuu aivan radikaalisti silloin, kun ne huomaa, että nyt on päihteiden käyttäjä kyseessä. Se tuntuu todella pahalta, että tällaisen tapauksen jälkeen niin joutuu niin kuin lähtee vielä niin kuin putkaan tavallaan. Että se oli niin ehkä siinä vaiheessa pahin mahdollinen semmoinen tilanne, mihinkä olisi voinut joutua, mutta ne poliisit hoiti sen tilanteen kyllä niin kuin hienotunteisesti ja se ei kaikesta huolimatta ollut siinä vaiheessa enää. Niin siinä vaiheessa mulla jotenkin alkoi pää vähän selvitä ja mulla oli sit jo siinä vaiheessa silloin seuraavana aamuna jostain alkoi niin kuin kumpua sellaista ihan uutta fiilistä, että mä selvitän tämän homman vielä. No ainut, mikä sut voi pelastaa, on sä itse. Ulkopuolelta voidaan tarjota vaikka minkälaista apua, mutta loppujen lopuksi se oot sä itse, joka joutuu tekemään sen kaiken sen työn ja sen muutoksen sun elämässä.
No jo ennen sitä itsemurhayritystä, johon tämä suositus niin kuin erityisesti puuttuu, niin itsetuhoisuuden ja itsetuhoisen käyttäytymisen tunnistaminen. Että vaikka ihminen ei ole yrittänyt itsemurhaa, niin hän saattaa jollakin tavalla puheessaan tai käyttäytymisellään ilmaista. Tai hänen lähipiiri on saattanut tuoda esiin huolta, että ihminen on ehkä huolestuttavan itsetuhoinen. Niin siihen aktiivinen puuttuminen, siitä asiasta kysyminen on ehdottomasti sellainen, mitä kannattaa tehdä. Ja sitten, mikä aina tässä tulee esiin, niin mielenterveysongelmien riittävän varhainen ja pätevä hoitaminen. Nämä on ne asiat, mitä terveyshuolto voi tehdä. Sitten ihmiset ylipäänsä sitten ehkä semmoinen toisista huolehtiminen ja toisen pahoinvoinnin huomioiminen ja hoitoon ohjaaminen on sellaisia asioita, mitä voi suositella sitten laajemmin kaikille. No, heti sen jälkeen niin se koko tilanne tapahtui niin silleen sumussa. Mä olisin varmaan ehkä jatkanutkin sitä, jos ei olisi toinen pysäyttänyt mua. Ja siinä hetkessä mä sitten, kun toinen tuli siihen ja sanoi, mitä ihmettä sä teet, niin siinä sitten tuli se hetki, että tuli niinku takas jotenkin tähän maailmaan. Silloin mä tiedän, että mä olisin kuollut, jos mun mies ei olisi, tai silloinen poikaystävä ei olisi tullut ja ottanut sitä veistä käsistä. Et ensin se ei tullut siis suoraan rynnännyt, vaan ensin kun tajus mikä tilanne on, niin alkoi puhua rauhallisesti ja sitten lähestyi ja sitten pikkuhiljaa otti mun käsistä kiinni ja sitten kun sai sen veitsen, niin pisti sen sivuun. Ja sitten mä romahdin siinä aika totaalisesti, että mä ensin itkin siellä keittiössä ja sitten jossain kohtaa poikaystävä sai mut vietyä takaisin yläkertaan ja sitten keskusteltiin siinä sitten tapahtuneesta ja olin kyllä siis aika rikki, mutta että näin tapahtui sitten. Kirjoitin jonkinnäköisen kirjeenkin. En muista enää yhtään mitä siinä luki, koska mä taisin tuhota sen sitten heti seuraavana päivänä. Sitten mä soitin mun siskolle vielä semmoisen jäähyväispuhelun, joka sitten osoittautui sellaiseksi tekijäksi, joka mut lopulta pelasti. Että sisko toimi tosi ripeästi, se arvasi, että nyt ei ole pikkuvelillä kaikki hyvin mä en vielä tänäkään päivänä tiedä, miten se sen teki, mutta jotain kautta se selvitti suunnilleen, missä päin maailmaa on menossa ja se pisti sitten muutama poliisipartio mun perään niin sit mut löysi sitten tältä kyseiseltä tapahtumapaikalta ja siihen tuli ambulanssi ja aika vastahakoisesti lähin siitä sitten viranomaisten kyytiin, mutta eipä siinä vaiheessa enää sit vaihtoehtoja ollut. Siis varsinaisesti itsemurhaa mä oon yrittänyt oikeastaan oikeasti kerran. Eikä sekään ollut kauhean onnistunut, että siinä mielessä mä epäonnistuin siinäkin. Mä sitten kuitenkin keskeytin sen jossain vaiheessa, oli silleen, että ei tää nyt ihan voi näin mennä. Ja koska mulla oli sitten jo aikaisemmin kaikissa näissä mun hoitotahoilla annettu ja me oltiin tehty tämmöisiä turvasuunnitelmia ja muita. Ja mä ikään kuin menin vähän sitten ehkä semmoiselle tietynlaiselle autopilotille, että mitä mun pitää tehdä. Ei niinkään, että mitä mä nyt haluan tehdä, vaan että okei, jos on tämmöinen tilanne, mitä mun pitää tehdä, koska ne on niin kuin sovittu. Mä tunsin, kun joku otti mut olkapäässä ja silleen, mä käännyin sit siinä oli semmoinen nuori mies, niin sit se kysyi, että onks mulla kaikki hyvin ja sit no kyllä mä sanoin, että on. Kyllä mun mielestä on kaikkien niin velvollisuus mennä kysyä, että onks kaikki hyvin. Tai aina siinä tilanteessa tuntee olevansa niin yksin ja niin kuin vähän ehkä eksyksissä, että ei oikein niin kuin, ja on jotenkin itsestään niin irrallisena. Kyllä tähän niin kuin aktiivisuuteen kiinnittäisin huomiota, että kyllä meillä niin kuin mielenterveyspalveluissa on paljon semmoista tehtävää, meidän pitäisi pystyä vähän nopeammin reagoimaan ihmisten niin kuin tarpeisiin ja hätään yleisemminkin. Et siinä tullaan tarvitsemaan kyllä nyt niin kuin uusia, ei välttämättä pelkästään resursseja, vaan myöskin niin kuin, osaamista tehdä oikein. Me ehkä nykyään ollaan liian organisaatiokeskeisiä ja vähän niin kuin linnoittauduttu erilaisiin organisaatioihin. Me pitäisi saada nämä meidän palvelut toimimaan paremmin niin kuin yhteen, pelaamaan niin kuin yhtä peliä.
ja reagoimaan nopeammin ihmisten tarpeisiin. Sitä tarvittaisiin, mutta toki niin kuin mielenterveyspalvelut tarvitsee sinänsä niin kuin voimavaroja, että niistä ollaan aina oltu valmiita vähän tinkimään, kun se on ollut, silloin kun se on ollut mahdollista. Niin kyllä mä niin kuin ammatti-ihmisen sanoisin, että nyt meidän täytyy huolehtia nimenomaan mielenterveydestä, että se on meidän kaikkien kuitenkin niin kuin elintärkeä voimavara. Mutta pitää vaan yrittää luottaa siihen, että sit saa aina taisteltua itseensä niistä tilanteista ulos, että kun mä oon kuitenkin tähänkin mennessä selvinnyt niin paljon sitä paskasta, niin tavallaan jos on niin epätoivoinen olo, että tuntuu, että nyt ei niin kuin ole mitään muuta vaihtoehtoa enää, niin se ei ole koskaan se tilanne kuitenkaan niin. Ei mä en usko, että kaikella tuskalla on tarkoitusta, mutta mä sanon, että elämä on sen arvosta, että sun kanssii sinnitellä ja kestää vielä. Niin. Täällä on paljon nähtävää vielä. Et sä oo yksin ja että kyllä susta välitetään. koskaan ei ole liian myöhäistä hakea apua. Ja koskaan ei ole liian pientä syytä hakea apua. Toisaalta se yritys johti siihen, että mä sain apua. Vähän väkisin, mutta kuitenkin sain apua. Mutta tärkeintä oli se, että se toinen oli siinä vieressä. Et ei tarvinnut olla yksin. Koska mun mielestä kuitenkin, että kaikki, jotka on tällaisessa tilanteessa, niin vaikka ne ei niin kuin myönnä, niin kuitenkin mä uskon, että kaikki haluaa apua, vaikka ne ei niin kuin osaisi pyytää. Mm.